Tämän luentonauhoitteen tarkoituksena on kerrota verenkiertoa ja varsinkin verenpainetta. Ja tässä ensimmäisessä kuvassa nyt näkyy vasemmalla pääasialliset laskimot ja oikealla sitten pääasialliset valtimot. Jos mustavalkoisesta kuvasta pitäisi erottaa valtimot ja laskimot, niin hyvä tunnusmerkki on seurailla tätä sydämen lähellä olevien suurten verisuonten ulkonäköä. Eli tuolla näkyy hyvin aorta ja aortan kaari. Tässä laskimopuolella taas ylä- ja alaonttolaskimo. Ihmisen verenkiertoelimistö koostuu sydämestä ja verisuonistosta. Ja verisuonisto taas pitää sisällään valtimot, laskimot ja hiussuonet. Eli sydän on ikään kuin se pumppu, joka pitää verisuonistossa virtaavan veren kiertoa niin kuin liikkeessä. Ihmisellä on noin 5 litraa verta suurin piirtein, niin että sydämessä siitä on 7%, keuhkoverenkierrossa noin 9% ja loput sitten isossa verenkierrossa, jossa sitä on noin 84%. Tässä kuvassa näkyy nyt tämä pääasiallinen verenkierto noin koko elimistötasolla, eli tässä keskellä kuvassa on sydän, OE tarkoittaa oikeita eteistä, OK oikeita kammiota, VE vasenta eteistä ja VK vasenta kammiota. Ja punaisella on kuvattu tässä nyt tämä runsashappinen veri, eli runsashappinen veri lähtee vasemmasta kammiosta aortan kautta ympäri elimistöä, ja täällä kudosten puoleisessa päässä sitten happi siirtyy kudosten soluille, ja hiilidioksidi puolestaan palautuu verenkiertoon, ja hiilidioksidi kulkee laskimoveren mukana sitten sydämen oikeaan eteiseen, ja oikean kammion kautta se viedään keuhkoille, jossa se veri hapettuu, eli ottaa vastaan happea, luovuttaa hiilidioksidia, ja taas se hapekas veri palaa vasempaan eteiseen, vasempaan kammioon ja taas jälleen uudelle kierrokselle. Tämä kierros tietysti myös käy täällä elimistön niin kuin yläpäässä, eli aivoissa ylävartalossa. Eli sen takia tässä on niin kuin ikään kuin iso verenkierto kuvattuna tässä kuvan yläpuolella ja sitten tuolla kuvan alapuolella. Kuitenkin tämän luentonauhoitteen tarkoituksena on vähän enemmän puhua verenpaineesta, eli mitä verenpaine tarkoittaa, mikä on sen merkitys ja miten sitä verenpainetta elimistötasolla voidaan säädellä. Verenpaineella tarkoitetaan voimaa, joka kohdistuu valtimon seinämiin veren virratessa. Eli siellä verisuonen sisällä on siis verta, ja sinne verisuonen seinämiin kohdistuu tietty voima. Ja kun se veri siellä verisuonistossa liikkuu, niin se perustuu nimenomaan tähän verenpaineeseen. Tämän verenpaineen alun perin synnyttää sydämen pumpputoiminta, eli sydänhän on se moottori, joka saa veren virtaamaan siellä verisuonistossa, mutta pelkästään sydämen pumpputoiminta ei riittäisi kuljettamaan verta siellä verisuonissa, vaan siellä tarvitaan myös sitä verenpainetta, koska veren virtaaminen verisuonistossa perustuu se verenpaineen vaihteluihin. Veri virtaa aina suuremman paineen puolelta pienemmän paineen puolelle. Sen takia aortassa ja aortasta lähtevissä suurissa valtimoissa on kaikkein suurin paine, ja sitten taas toisaalta oikeassa eteisessä ja ylä-alaantolaskimossa on kaikkein pienin paine, lähellä nollaa. Eli veri virtaa aina yhteen suuntaan, siis jos mietitään suurta verenkiertoa, niin sieltä aortasta sinne oikeaan eteiseen, eli siinä saadaan se koko veren virtaaminen siinä isossa verenkierrossa. Sydän siis on se moottori, pumppu, joka välillä lepää, välillä se supistuu, eli sydämen toimintakierrossahan on systolevaihe ja diastolevaihe, ja näiden vaiheiden vuorottelu saa aikaan sen, että se veri syöksähtää sieltä kammioista sinne suuriin valtimoihin, ja lepovaiheessa sitten se veri kuitenkin jatkaa kulkeutumistaan siellä verisuonistossa tai verenpaineen ansiosta. Verenpaine, näin niin kuin jos halutaan kaavalla se ilmaista, niin verenpaine tarkoittaa sydämen minuuttitilavuuden ja verenkierron ääreisvastuksen tuloa. Eli minuuttitilavuus kerrotaan verenkierron ääreisvastuksella. Toi minuuttitilavuushan tarkoittaa siis sitä, että sitä määrää verta, joka kulkee sydämen vasemman tai oikean puoliskon läpi minuutissa. Ja se on noin 5 litraa suurin piirtein. Vähän riippuu, että mikä on ihmisen fyysinen aktiivisuus tietyllä hetkellä. Verenkierron ääreisvastus taas tarkoittaa kaikkia niitä tekijöitä, jotka pyrkii jarruttamaan veren virtaamista siellä verisuonistossa.
Ja normaalisti kun mietitään verenkierron ääreisvastusta, niin sitä aiheuttaa siis niiden valtimoiden sisäseinämien niin kuin hankaaminen ikään kuin siihen veren kanssa. Eli se hankaus, joka syntyy sen verisuonen seinämän ja sen veren välille, se aiheuttaa kitkaa, joka vastustaa sen veren virtaamista eteenpäin. Jos esimerkiksi ajatellaan, että verenkierron vastus suurenee, niin minuuttitilavuuden pitää pienentyä, jotta verenpaine pysyisi normaalina. Jos minuuttitilavuudessa ei tapahdu muutoksia, mutta verenkierron ääreisvastus suurenee, niin silloin myös verenpaine kasvaa. No, verisuonten vastusta aiheuttaa noin 3 tekijää, jotka on lueteltu tuossa ranskalaisin viivoin, eli verisuonen pituus vaikuttaa verisuonten vastukseen, sen lisäksi verisuonten läpimitta ja veren viskositeetti. Verisuonten pituuteen mehän ei voida vaikuttaa, eli meidän verisuonen pituus on se, mikä on. Sen lisäksi veren viskositeetti on tekijä, joka vaikuttaa kyllä verisuonen vastukseen, mutta sillä ei ole niin hirveästi suurta merkitystä, kun mietitään verenpaineen säätelyä elimistössä. Eli veren viskositeetti suurentaa vastusta silloin, kun se veri on viskoosisempaa. Eli mitä jämäkämpää se veri on, niin sitä suurempi vastus sinne verisuonen seinämiin kohdistuu, kun se veri siellä virtaa. Kaikkein tärkein tekijä verisuonen vastukselle tai sille verisuonten ääreisvastukselle on se, että kuinka suuri on verisuonen läpimitta. Eli mitä suurempi on verisuoni, aortta on meidän suurin suoni, aortan läpimitta on noin 2,5 senttiä. Se on niin suuri se verisuoni, että suurin osa niistä verimolekyyleistä pääsee virtaamaan siellä suonen keskellä niin, että vain pieni osa joutuu ikään kuin hankaukseen sen verisuonen seinämän kanssa. Sen takia suurissa suonissa vastus on kaikkein pienin. Mutta mitä pienemmäksi käy verisuonen läpimitta, sitä suurempi osa niistä veressä olevista molekyyleistä joutuu kosketuksiin sen verisuonen endoteelin kanssa, ja sen takia se vastus suurenee. Eli kaikkein suurin vastus on verellä, siis pienissä suonissa. Mitä pidemmälle me mennään aortasta kohti hiussuonia, niin sitä suuremmaksi kasvaa verenkierron ääreisvastus. Tuossa on vielä viimeisenä kohtana, mitä suurempi on veren paine ja mitä pienempi on vastus, sitä suurempi nestemäärä kulkee suonissa. Eli jos me ajatellaan, niin jos vastus esimerkiksi kovasti suurenee, niin silloin myös paineen pitää suurentua, jotta sama nestemäärä kulkisi siellä suonistossa. Eli mitä suurempi on paine, mitä enemmän se sydän tekee töitä, ja mitä pienempi on se vastus, joka jarruttaa sitä veren virtaamista, niin sitä suurempi nestemäärä kulkee siellä suonistoissa. No, jos mietitään normaalia verenpainetta, niin tässä on nyt kuvattuna tai kerrottuna muutamia tärkeitä asioita. Aina kun puhutaan verenpaineesta, niin ne arvot, joita esimerkiksi mitataan verenpainemittarilla, niin ne kuvaa suurten valtimoiden painetta. Niin kuin mä sanoin, niin aortta ja siitä lähtevät suuret valtimot, siellä on se verenpaine kaikkein korkein. Ja kun liikutaan pidemmälle ja pidemmälle meidän verisuonistossa, niin se verenpaine pikkuhiljaa laskee ja siellä oikein eteisen alueella se verenpaine on lähellä nollaa. Eli sen takia se veri virtaa aina samaan suuntaan. Verenpaine ei ole kuitenkaan vakio, vaan se valtimoidenkin verenpaine vaihtelee sydämen toimintakerron eri vaiheissa. Ja sen takia me saadaan systolinen paine ja diastolinen paine. Kun sydän supistuu ja kammiot supistuu, niin se lähettää valtimoon kerralla noin 70-150 milliä verta. Ja sen veren virtaaminen sinne suuriin valtimoihin aiheuttaa suuren paineen sinne valtimoiden sisälle. Ja tätä kuvataan systolisena paineena. No, niiden valtimoiden seinämät on onneksi hyvin joustavat ja elastiset, joten ne venyy silloin, kun sen sydämen kammiosupistus sitä verta sinne verisuonistoon lähettää. Ja ne seinämät venyy ja joustaa, joten ne ikään kuin varaa sitä sydämen energiaa. Ja tämä energia vapautuu sydämen diastolisen vaiheen aikana. Kun se sydän lepää, niin ne valtimoiden seinämät, jotka on venynyt, ikään kuin palautuu takaisin normaaliin asemaansa ja vapauttaa sen energian, joka sinne seinämiin on vapautunut. Ja tämä energia kuljettaa sitä verta sitten taas eteenpäin. Ja tämä lepovaiheen lopussa oleva paine siellä valtimoissa on niin sanottu diastolinen paine, eli kaikkein matalin paine niissä valtimoissa. Jos tätä energiaa ei varautuisi ollenkaan näiden valtimoiden seinämiin, eli jos ne ei pystyisi yhtään joustamaan, niin se tarkoittaa sitä, että verenkierto pysähtyy sydämen lepovaiheen aikana.
Eli lepovaiheen aikanahan sydän ei tee työtä, mutta silti se veren pitää koko ajan eteenpäin siirtyä. Onneksi systolinen vaihe tulee taas hyvin nopeasti edellisen diastolen jälkeen, joten se veren virtaaminen pysyy tasaisena. Sydän siis sykkii tasaisesti ja hyvin pian, kun systole on vaihtunut diastoleksi, niin tulee taas uusi systole. Mutta myös sen diastolisen eli lepovaiheen aikana se veren pitää jatkaa kulkuaan. Ja se jatkaa nimenomaan sillä, kun ne valtimon seinämät palautuu normaalin asentoon ja se energia, joka on varautunut sinne valtimoiden venyneihin seinämiin, niin se vapautuu ja se veri kulkee eteenpäin. Normaali verenpaine nuorella aikuisella on noin 120/70 jalohopeamillimetriä. Tämä 120 tarkoittaa nimenomaan sitä suurinta painearvoa valtimoissa, eli systolista painetta, ja toi 70 tarkoittaa diastolista painetta, eli sitä valtimoiden matalinta painetta. Verenpaineeseen vaikuttaa nämä tekijät, joita mä oon tässä luetellut. Mä oon tähän oikein tummentanut nämä kaksi tärkeintä, eli sydämen minuuttitilavuus ja veren virtausvastus. Eli veren paine kasvaa, mikäli sydämen minuuttitilavuus kasvaa, tai jos veren virtausvastus kasvaa sen kaavan, jonka äsken tuohon olin kirjoittanut laatikkoon, niin sen mukaisesti. Eli jos veren virtausvastus kasvaa, niin silloin veren minuuttitilavuuden pitää pienentyä, jotta verenpaine pysyy vakiona. Jos minuuttitilavuus ei muutu, mutta veren virtausvastus kasvaa, niin silloin myös verenpaine kasvaa. No, valtimoiden kimmosuus vaikuttaa myös verenpaineeseen, eli miten hyvin ne pystyy joustamaan, miten paljon ne pystyy varaamaan sitä sydämen energiaa. Eli ikääntymisen myötä sen valtimoiden kimmosuus heikkenee, ja sen takia myös verenpaine kasvaa. No, verimäärä toki, joka tietysti on yhteydessä tuohon sydämen minuuttitilavuuteen, eli ylipäätään kuinka suuri on verimäärä. Jos ajatellaan vaikka, että verimäärä dramaattisesti laskee, esimerkiksi verenvuoto, jossain suuressa verenvuoto, vaikka onnettomuustilanteessa, jossa ihminen menettää paljon verta, niin 10% verimäärän lasku on tietysti hyvin merkittävä jo, ja se aikaansaa verenpaineen laskua. Sitten tuossa viimeisenä on nyt tämmöiset elintapoihin vaikuttavat asiat, liikunta, ruokavalio, psyykkiset tekijät, jotka pitkällä aikavälillä sitten taas vaikuttaa verenpaineeseen, mutta nämä 4 ensimmäistä ikään kuin on vähän tällaisia niin kuin lyhyemmällä aikavälillä vaikuttavia tekijöitä. No, verenpaine pitää olla tietyllä tasolla. Tässä seuraavassa kuvataan nyt vähän verenpaineen säätelyä. Verenpaine on todella tärkeä elementti siellä verisuonissa, koska näiden suonien on oltava koko ajan hieman supistuneina. Eli jos meidän suonet ei olisi ollenkaan supistuneina, eli ellei niiden suonien sileät lihakset olisi ikään kuin supistuneessa tilassa, niin meidän koko verimäärä mahtuisi meidän toisen alaraajan tiettyihin laskimoihin. Ja sehän nyt ei tietysti ole hirveän järkevää, että pelkästään meidän alaraajan jossain laskimossa olisi koko meidän 5 litraa verta, vaan sitä vertahan tarvitaan koko ajan meidän koko elimistössä. Aivot on aivan riippuvaisia verestä. Samoin on sydän ja niin kuin monet muutkin elimet. Eli verisuonien on oltava supistuneena, ja tämä supistuminen liittyy nimenomaan siihen, että mitä enemmän ne supistelee, niin sitä enemmän myös verenpaine kasvaa, koska se supistuminen nimenomaan lisää sitä verenkierron ääreisvastusta. Mitä pienempi on se läpimitta siellä verisuonessa, niin sitä suurempi oli se verenpaine. Verenpaineen on pysyttävä vakaana, siis aivot ja sydän kärsii kaikkein eniten alhaisesta verenpaineesta, eli aivoilla ei ole varaa ikään kuin siihen, että verenpaine elimistössä laskisi, koska aivokudos tarvitsee koko ajan veressä olevaa sokeria, eli glukoosia ja happea. Toisaalta taas liian korkea verenpaine kuormittaa sydäntä, eli verenpaine ei myöskään saa olla liian korkea, koska silloin se sydän joutuu tekemään enemmän työtä, jotta se veri kulkisi normaalisti. Ja tämmöinen liian korkea verenpaine rupeaa rasittamaan sydäntä ja esimerkiksi suurentaa sydämen vasemman kammion paksuutta. Verenpainetta pitää säädellä myös sen takia, että se veren jakautuminen elimistössä pitää ikään kuin olla sen mukaan tasapainossa, että mitä me milloinkin hetkellä tehdään. Eli esimerkiksi jos mietitään, että lähdetään juoksemaan vaikka joku kova juoksulenkki, niin tämän juoksulenkin aikana me tarvitaan lihaksissa valtavasti verta, koska meidän lihassolut on silloin aktiivisia ja ne tarvitsee happea ja ravinteita. Tämmöisen juoksulenkin aikana taas toisaalta esimerkiksi munuaisen toiminta ei ole ihan niin korostuneessa asemassa, tai meidän ruoansulatuksen toiminta ei
on niin korostuneessa asemassa. Silloin sitä veren jakautumista säädellään. Eli jos meillä on 5 litraa verta, niin se 5 litraa ei kulkeudu vakiona aina niin kuin tiettyihin alueihin ihmisessä, vaan sen mukaan, millaisessa tilassa ihminen on, niin se veri jakautuu eri tavalla eri kudoksille. Ja esimerkiksi tämmöinen juoksulenkki kasvattaa siellä lihaksissa sitä veren tarvetta. Eli verenpainetta pitää säädellä, jotta se pysyisi vakaana, jotta se ei laskisi liikaa, jotta se ei nousisi liikaa. Verenpaineen säätelyllä voidaan myös vaikuttaa siihen veren jakautumiseen, siis minuuttitilavuuden jakautumiseen, mihin se 5 litraa verta missäkin tilanteessa kulkeutuu ihmisessä. Ja tämä verenpaineen säätely perustuu pääosin niiden arteriolien, eli pikkuvaltimoiden läpimitan säätelyyn. Niin kuin mä sanoin, niin kaikkein suurin tekijä, joka vaikuttaa veren vastukseen, on se läpimitta siellä arterioleissa. Toinen oli se veren viskositeetti ja kolmas oli se verisuonen pituus. Mutta kaikkein tärkein on se läpimitta, koska sillä saadaan hetkessä muutoksia verenpaineeseen ja toisaalta veren jakautumisen säätelyyn tai veren jakautumisen elimistössä. Tässä on ensin yleiset asiat, eli arteriolien läpimitan säätely. Meidän arterioleja on eri kudoksissa. Meillä on pikkuvaltimoita, meillä on maksassa, meillä on ruoansulatuskanavassa, lihaksissa. Ja näiden arteriolien läpimitan säätelyllä voidaan siis saada aikaan verenkierron vastuksen muutoksia. Eli mitä pienempi on pikkuvaltimoiden läpimitta, niin sitä suurempi on verenkierron vastus. Ja kun se verenkierron vastus lisääntyy, eli se arteriolien läpimitta pienenee, niin silloin esimerkiksi ajatellaan, että se pikkuvaltimoiden läpimitta pienenee vaikka nyt ruoansulatuskanavan pikkuvaltimoissa. Niin silloin, kun se läpimitta pienenee, niin silloin yhä pienempi osa siitä verestä pääsee sinne ruoansulatuskanavaan. Ja silloin se 5 litraa, joka on meidän verimäärä, niin ohjautuukin jonnekin muualle. Eli tämä ykköskohta taas tarkoittaa sitä, että sydämen pumppaaman veren jakautumista voidaan säädellä sillä, että pienennetään tietyissä osissa meidän elimistöä, tietyissä pikkuvaltimoissa sitä läpimittaa niissä arterioleissa. Mutta myös valtimon verenpainetta voidaan siis muuttaa. Eli arteriolien läpimitan muutoksilla vaikutetaan verenpaineeseen, koska se arteriolien läpimitta vaikutti suoraan siihen vastukseen. Ja vastus ja minuuttitilavuus, niiden tulo oli se verenpaine. Ja tämä säätely, millä tavalla näitä arteriolien läpimittaa säädellään, niin perustuu hormoneihin, hermostoon ja itsesäätelyyn. Eli nämä 3 on niitä tekijöitä, jotka saa ne arteriolien läpimitat pienenemään tai suurenemaan. Ja se taas vaikuttaa suoraan siihen veren jakautumiseen tai valtimon verenpaineeseen. Katsotaan ensin itsesäätelyä. Itsesäätely eli autoregulaatio on siis yksi näistä 3 tekijästä, jotka saa ne arteriolien läpimitat esimerkiksi pienenemään tai laajenemaan. Tämä itsesäätely on riippumaton hormoneista ja hermostosta, eli niistä 2 muusta säätelijästä. Ja itsesäätely tapahtuu esimerkiksi aivoissa, tai toinen esimerkki voisi olla vaikka munuainen. Aivoissa siksi, että aivot ei yksinkertaisesti voi sietää verenpaineen vaihteluita. Jos meillä verenpaine heittelehtii jostain syystä esimerkiksi liian korkeaksi tai liian matalaksi, niin aivot ei voi sietää sellaista, koska aivot tarvii koko ajan ja keskeytyksettä sitä verta. Ja aivoissa pystyy oikeastaan tapahtumaan 2 itsesäätelyä. Tämä itsesäätely tarkoittaa sitä, että se aivot pitää itse huolta siitä, että ne saa tarpeeksi verta. Ja aivot tekee sen 2 eri tavalla. Aivot esimerkiksi tässä ensimmäisessä kohdassa, ensimmäisen pallukan kohdalla, nämä liittyy verenpaineen muutoksiin. Eli kun esimerkiksi yleisellä tasolla meidän elimistössä verenpaine kasvaa, sehän tarkoittaa sitä, että myös aivoverenkierrossa verenpaine kasvaisi. Mutta aivot tarvitsee tietyn määrän verta, siellä ei saa verenpaine kasvaa, eikä siellä saa verenpaine laskea. Jos yleisellä tasolla verenpaine elimistössä kasvaa, niin kuin tässä ensimmäisessä ranskalaisessa viivassa sanotaan, niin aivoverisuonet supistuu, jolloin arteriolien aivoverisuon pienten valtimoiden seinämät supistuu, jolloin ne ikään kuin vastustaa sitä verenpaineen kasvua. Pienempi määrä verestä ohjautuu silloin aivoihin. Eli vastus silloin kasvaa. Mutta jos verenpaine laskee elimistössä huomattavasti, niin silloin ne verisuonet veltostuu, eli vastus pienenee. Eli silloin ne nimenomaan lisää
sitä veren virtaamista sinne aivoihin. Eli nämä ensimmäiset pilkun edellä olevat lausahdukset kuvaa sitä, mitä elimistössä yleisellä tasolla tapahtuu, ja sitten toi loppu kuvaa sitä, mitä aivoverisuonet siihen reagoi. Mutta sitten metaboliaan liittyvät mekanismit, eli aivot pystyy myös säätelemään niitä omia arterioleja myös riippuen siitä, millaisia erilaisia kemiallisia molekyylejä siellä kudoksissa on. Vasodilaatio tarkoittaa verisuonten laajenemista, vasokonstriktio taas verisuonten supistumista. Eli aivoissa tietyt aineet, esimerkiksi nyt hiilidioksidi, maitohappo, hapen väheneminen, lämpötilan nousu tai typpioksidi aiheuttaa verisuonten laajenemista. Eli nämä tekijät on ikään kuin metaboliaan, eli tällaiseen niin kuin kemiallisiin reaktioihin liittyviä aineita, jotka saa verisuonet laajenemaan. Tuo typpioksidi on typen ja hapen kaasumainen yhdiste, ja se on yksi niistä tekijöistä, joka laajentaa aivoverisuonia, jolloin niiden vastus pienenee ja aivoissa verenkierto vilkastuu. Vasokonstriktio taas aiheuttaa verisuonten supistumista, ja tässä on esimerkiksi lämpötilan laskeminen ja tromboksaani. Tämä tromboksaani on tekijä, joka aiheuttaa myös verihiutaleiden kokkaroitumista silloin veren hyytymisen aikana, mutta myös verisuonten supistumista. Tuo lämpötilan lasku esimerkiksi, se on helppo muistaa siitä, että jos mietitään vaikka, että väristään jossain bussipysäkillä talvella, niin lämpötilan laskeminen, eli kylmässä ilmassa oleskelu, supistuttaa esimerkiksi ihollakin olevia verisuonia, koska silloin sitä lämpöä pyritään säästämään ja se veri virtaa silloin suuremmin meidän elimistön sisäosissa. Sitten taas verisuonten laajenemista aiheuttaa lämpötilan nousu, eli jos ollaan vaikka jossain kuumassa paikassa, niin meidän ihoverisuonet laajenee, jolloin se elimistön lämpö pääsee poistumaan helpommin niiden verisuonten kautta. Mutta aivoissa siis voi tapahtua sekä verenpaineeseen siis liittyvää itsesäätelyä tai metaboliaan liittyvää itsesäätelyä. Aivot vaan pitää huolta siitä, että ne saa tietyn verimäärän tietyllä hetkellä, vaikka elimistössä tapahtuisi mitä muutoksia tahansa. No sitten hormonaalinen säätely perustuu pääasiassa adrenaliiniin ja noradrenaliiniin. Nämä on siis molemmat hormoneita, joita vapautuu sieltä lisämunuaisen ytimestä. Nämä on hyvin samantyyppisiä hormoneja, mutta niiden kemiallinen kaava on vähän erilainen. Adrenaliini lisää sydämen lyöntitiheyttä ja supistaa arterioleja, eli adrenaliinin vapautuminen lisämunuaisen ytimestä supistaa pikkuvaltimoita, jolloin verenkierron ääreisvastus suurenee ja verenpaine sitä myöten kasvaa. Eli jos vaikka ollaan stressitilanteessa tai pitää jotain esitelmää vaikka pitää tai sympaattinen hermosto toimii, niin silloin adrenaliinilla on myös niin kuin semmoista fyysistä valmiustilaa niin kuin lisäävä vaikutus. Tämä noradrenaliinikin lisää verisuonten jännitystilaa, eli niiden arteriolien supistumista. Tätä noradrenaliinia vapautuu myös sympaattisista hermopäätteistä, eli niistä postganglionaaristen hermosolujen hermopäätteistä. No sitten kolmantena arteriolien läpimittaan vaikuttaa myös hermostollinen säätely, eli keskushermosto. Ja tämä vaikuttaa sillä tavalla, että meidän aortan kaaressa esimerkiksi on aistinsoluja, siis siellä endoteelissä, jotka mittaa verisuonen venytysastetta. Ja silloin kun meidän verenpaine kasvaa, niin se verisuoni venyy enemmän, koska siellä on enemmän verta. Nämä aortankaaren aistinsolut reagoi siihen ja sieltä lähtee hermoimpulssi suoraan vasomotoriseen keskukseen, joka sijaitsee ydinjatkeessa. Siellä tapahtuu tämän venytysasteen muutoksen ikään kuin vertaamista normaaliarvoon. Ja sitten sieltä ydinjatkeesta lähtee käsky autonomisen hermoston kautta takaisin sydämeen esimerkiksi. Jos vaikka venytysaste tai nämä aistinsolut reagoi, että verenpaine on todella korkea, niin vasomotorinen keskus lähettää silloin vähemmän sympaattisia hermoärsytyksiä sydämeen, jolloin se sydämen syke laskee esimerkiksi, ja sitä kautta saadaan sitten sitä verenpainetta pienemmäksi. Tämä kuva vielä kuvaa tai kertoo nämä 3 tekijää, eli itsesäätely, hormonaalinen ja hermostollinen aktiivisuus, nimenomaan siis jos mietitään arteriolin läpimitan pienenemistä, niin
hermostossa sympaattinen aktiivisuus ja taas tämä hormonaalinen adrenaliini ja noradrenaliini pienentää arteriolien läpimittaa, jolloin verenkierron vastus lisääntyy, ja tällä voidaan siis vaikuttaa nyt verenpaineen muutoksiin ja veren jakautumisen säätelyyn. Sitten täällä on vielä tämä itsesäätely, joka on siis esimerkiksi aivoissa hyvin tyypillistä. Se on siis riippumaton näistä kahdesta muusta. Itsesäätely vaikuttaa arteriolien läpimitan pienenemiseen tai suurenemiseen, ja se pitää vaan huolta siitä, että vaikka verenpaine muuttuisi elimistössä yleisellä tasolla, niin siellä tietyssä elimessä, esimerkiksi aivoissa, se verenpaineen muutos ei ole niin suuri, että se vaikeuttaisi sitä aivokudoksen toimintaa.